Tervetuloa jälleen My Summer Car Series. Se on kakkosen. Makkaroni, eiköhän sillä pärjää ja voi tehdä varmaan lisääkin tarvihen näitä, niin voit jaksa tehdä sitten sillä rahalla ja makkaralla niin. Ei muuta kuin morjen. Taas laittaa sitä autoa kuntoon. Pitääkö mopo bensaa? Ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikauden. Tarviiko Sonnisi lypsyä tai lampaasi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hokkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liukkat kädessä raaka työ, Erkki Armas vaikeudet lyö. Voit kokemuksesi millään tahansa, voit alijohtan ufokontaktit ry:n kautta ja saa sopimuksia kaltaisesta kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 2425.
työtä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upouudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kankkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli ilokaasulla. Ojutkangas. Tiedätkö tuosta kauniperuhkia tietyllä nyt kaupoissa? Makuina suklaamorpia cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää, tästä itsekin tykkää. Livieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut ukojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ukoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, Koivistankuja 4 9 2 5 0 0 Alivieska. Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upouudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin katkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli ilokaasulla. Ojutkangas. Onko kutinoa tarmausastusta? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Pubisille häpytäiden poisto tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pubisille häpytäiden poistaja. Pubisille häpytäiden. Sinä kuuntelet Toive Radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Onko kutinaa karvaosastossa? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Pubisil häpytäiden poisto tärpättiä. Tilaa heti numero 700 525 625. Pubisil häpytäiden poistaja. Pubisil häpytäiden. Sinä kuuntelet Toive Radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut ukojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ukoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, Koivistankuja 4 92 500 Alivieska. Onko kutinaa karvaosastossa? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta Pubisil häpytäiden poisto tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700 525 625. Pubisil häpytäiden poistaja. Pubisil häpytäiden. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää, tästä Ritkekin tykkää. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-type, DJ Movo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Alivieskan oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700 523 523. Tuiskulassa nähdään. Kaikki kotitalouden ruoka- ja päivittäistavaratarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa. Alivieskan tien varrella.
Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa, sekä rovasti että turisti. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut ukojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ukoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, Koivistankuja 4, 92500, Alivieska. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää, Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan Apulehti Oulun UFO-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kanssa alta-aikayksiköt. Tule Ojutkangan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla, Ojutkangas. Tarvitko kannisen lyppyä tai lampaisen torjuntaa? Lomittaja Ertti Arimas ottaa ne palvelukistanne 40 vuoden kokemuksella. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamoffee cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun UPO-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kankkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla. Ojutkangas. Tätä kertaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-TV, DJ Movo ja Captain Jack. Lämmittelijänä Alivieskan oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700-5234-523. Tuiskulassa nähdään! Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut ukojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ukoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, Koivistankuja 4, 92500, Alivieska. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää, Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun UPO-uudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kankkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli Ilokaasulla, Ojutkangas. Tarviiko sannisen lypsyä tai lämpääsi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hakkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas vaikeudet lyö. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut ukojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ukoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, Koivistankuja 4, 92500, Alivieska. Kaikki kotisalouden ruoka ja päivittäistavaratarpeet teille tarjoaa Teimon kauppa. Alivieskan tien varrella.
Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein Vapaamuurareen salainen vuosikokous ensi sunnuntaina. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkäden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa. Älä kerro kenellekään. Kaikki kotitalouden ruoka ja päivittäistavara tarpeen teille tarjoaa Teemon kauppa. Aliveskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Onko kutinaa karvaosastossa? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta kupisilla häpytäiden poista tärpäksiä. Tilaa heti numerosta 0725-5625. Kupisilla häpytäiden poistaja. Kupisil, häpytäiseks. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaamokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Fantastisen hyvää, tästä Ritkekin tykkää. Tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuisulassa 15. heinäkuuta. E-type, DJ Movo ja Captain Jack. Lämmittelijänä aiheistan oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700-5234-523. Tuisulassa nähdään. Kotitalouden ruoka ja päivittäistavara tarpeen teille tarjoaa Teemon kauppa Aliveskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turisti. Aliveskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut ukojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ukoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaisesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, toimistankujan 4-9250. Siinä on 35 minuuttia. Tästä. Tulee varmaan 25 minuuttia. Voi perkele. Onko kutinaa karvaa? Vaivaako häpytäin? Ei hätää, mutta pubisille häpytäiden poista tärpättiä. Tilaa heti numerosta 0700-525-625. Pubisille häpytäiden poistaja. Puvikin, tätä keikkaa et voi jättää väliin. Nivalan Tuiskulassa 15. heinäkuuta. E-type, DJ Movo ja Captain Jack. Lämmittelijänä aliviestön oma poika Rauski. Varaa nopeasti oma lippusi numerosta 0700-5234-523. Tuiskulassa nähdään. Onko kutinaa karvaosastossa? Vaivaako häpytäin? Ei hätää. Osta uutta pubisin häpytäiden poista tärpättiä. Tilaa heti numero 0700-525-625. Pubisin häpytäiden poistaja. Pubisin, häpytäiden. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Sinä kuuntelet Toive Radiota. Soitamme suosikkikappaleitasi ympäri vuorokauden, joka päivä, koko viikon, vuosikaudet.
TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaa, mokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Aa, fantastisen hyvää, tästä Ritkekin tykkää. Kaikki kotitalouden ruoka ja päivittäistavaratarpeet teille tarjoaa Teivon kauppa. Aliveskan tien varrella. Tervetuloa kokemaan läheltä ja kaukaa sekä rovasti että turhasti. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upouudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kankkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli ilokaasulla. Ojutkangas. Onko kutinaa karvaosastossa? Vaiva. Jyhmikö päätä ja vaivaako armoton kankkunen? Ei hätää. Ilokaasu Ojutkangas on avannut uuden klinikan Ouluun. Enää ei tarvitse matkustaa Helsinkiin asti, vaan apu löytyy Oulun upouudesta klinikasta, jossa ammattitaitoinen henkilökuntamme hoitavat suuremmatkin kankkuset alta aikayksikön. Tule Ojutkankaan klinikalle Ouluun. Iloinen mieli ilokaasulla. Ojutkangas. Tarviiko Sannisen lypsyä tai lämpääsi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hakkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas vaikeudet lyö. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Makuina suklaa, mokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Aa, fantastisen hyvää. Tästä Ritkekin tykkää. Tarviiko Sannisen lypsyä tai lämpääsi törintää? Lomittaja Erkki Armas Hakkanen on palveluksessanne 40 vuoden kokemuksella. Liuskat kädet ja raaka työ. Erkki Armas vaikeudet lyö. Alivieskan UFO-kontaktihenkilöiden yhteistyöryhmä on perustanut viimein yhdistyksen. Oletko tullut ufojen sieppaamaksi? Tai nähnyt ufoista pelottavia unia? Olipa kokemuksesi millainen tahansa, voit Alivieskan UFO-kontaktit ry:n kautta jakaa kokemuksia kaltaistesi kanssa. Ota yhteyttä meihin soittamalla numeroon 245283 tai lähettämällä yhteystietosi meille postitse osoitteeseen Alivieskan UFO-kontaktit ry, Koivistankuja 4 92500 Alivieska. TV:stä tuttu kauniit ja rohkeat jäätelö nyt kaupoissa. Noin, suklaa, mokka ja cheesecake Amerikan tyyliin. Aa, fantastisen nyt hyvää. Nyt taas sen avaisat. Nämä penkit ja konepelti ja ovet. Ja itse on moottori. Asialistalla muun muassa uusien jäsenten initiaatioriittejä ja kultaisia suihkeiden puristuksia. Ensi sunnuntaina tutussa paikassa. Älä kerro kenellekään. Se pöntön kohta. Saving ja se oli sitten niinku siinä, että kiinni.